Tällä viikolla me mennään uudestaan Lappiin. Yes, yes, yes. Aioks koittaa 360 jotain grabia? Olis se kiva päästä edes vähän sinne suksimaan, mutta siinä on aika kiireinen kyllä aikataulu. Metsä tulee niin myöhään sinne. Sitten meillä on ne nauhoitukset tulos. Keikka. Kyllä sun on pakko mäkeä päästä. Me tulee Banks, sä menet eka sinne yksäreihin ja me mennään Rolloon vetää keikkaa räppipaja Jessen kanssa. Joo, sitten mulla on Helsingissä yksärit. Mitkä juhlat ne on? Se on siis mun ystävien Macwellin, se on niillä Tony ja June, semmonen creative agency, eli mainostoimisto suomeksi, ja niin mä oon soittanut niinku 10 vuotta putkeen, niin semmosia eläimellisiä 8-10 tunnin settejä, niin sitä ei voi jättää välistä. Aina sulla on joku friendi synttärellä keikka. Ei ne oo synttäri, tai ne on niiden yrityksen synttäri. Tai joulu, pikkujoulut. Sitten tällä viikolla kaikki räppää. Eli räppäät tällä viikolla. Kuben räppäät tällä Marcello viikolla. Ja Marcello toteutuu. Ne on tulos kans, niillä on keikka toisessa baarissa Levillä. Samana iltana. Mä ehkä Shunga R&B:stä. Ai sä haluat olla vaihtoehto. Mä oon olla vastarankiski. Ei, kyllä mäkin aion räppää vähän sen. Sitten meidän pitää organisoida jotenkin kyyti sinne Kittilään. Meillä ei ole vielä mitään hajuutta, niin Jessen kanssa päästään sinne. Rollasta kun me päästään Leville alakertaan, siihen pikkumestaan. Kubella samaan aikaan keikka Porossa. Eri baaris, niin. Saan, toivottavasti riittää jengi, ettei käy sama kuin Kube. Toivottavasti Kube tulee nauhoittamaan, et se ei unohdu. Kyllä se tulee, se on. Kyllä se on. Ennen keikkaa, keikan jälkeen. No, sitä mä en tiedä. Koska metsikin tulee niin myöhään sinne. Että... No. Ehkä tulee perästä. Sitten mennään vielä käymään Inarissa. Papana Issun hoiviin sinne. Ai. Poro rullaa ja... Tulee kauniita kuvia. Hyviä muistoja. Pitkä matka. Ykkakko! Kello käy lähemmäs 12:30 keskiviikkoa, että päästiin juosti ajoissa junaan. Huomenna näytetään räppipajaa. Rollo ja keikka. Voltsia jossain yksityisbileissä. Fiiniä. Ihmisten kanssa siellä maailmassa. Ikävä on jo. Voisi katsoa vähän jotain. Mulla käy Jesse ihan mikä tahansa läpi. Ihan se soitit jo. Pannaan sokkana Yle Areenaan, niin käy. Likaisia. Laiskoja. Ahneita. Luulemme tuntevamme sijat, mutta niiden lähempi tarkastelu yllättää meidät. Sijat ovat suuremmoisia eläimiä. Ominaisuuksiensa turvin ne menestyvät minne ikinä asettuvatkin. Se on niin mahtavaa käydä suihkussa niin pienessä tilassa, missä miettii niitä lilluvia jalkasieniä ja sitä kylmän veden tulemista, kun se tulee nopeasti vaan. Niin suihkussa on käyty, hampaat on pesty. Se, mikä mietittää, jos kävelet tuolla noin ja jengit sitten oikeasti nukkunut noin perusmestoilla. Mä oon huono nukku, mä en ois nukkunut ollenkaan. Avot. Mahtava hytti. Kerran mä olin bändin kanssa, jätkäjätkien kanssa oltiin Venäjällä Pusovkan kutsumu ystävyysmatkalla. Ja ainoa missä sanottiin, kun lähdettiin Moskovasta Pietarin junalla, että älkää juoko niistä hanoista, että niistä voi saada C-hepatiitin. Niin avon kukaan mua erään meekana pesee hampaat sinne vessaan. Se oli kyllä iljettävää vettä. Noista ruosteista. Rovaniemi. Kojo oli vetänyt kerran happoja Lontoossa ja sitten se odotti sitä Lontoon keikkaa. Sitten se soitti tälleen. Kitarasta
ensimmäisen soinnin tälleen, kun käsi meni koko yleisö yli takariviin asti kuuntelun. Oi, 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 oi. It's a classic. Ooh, baby, I love you way. Jos, ihan eka boksi ja täynnä herkkua, että tähän on laitettu vaan hyvää musiikkia. On täällä muutama. Kato. Tiedätkö mihin Mayfield tipahti? Saatana valo tippui sen päähän lavalle. Oikeesti. Kela. Jeesus, lapsus. Vesa-Matti Loiri, sulla ei oo hyvä flow. Se olisi myynnissä puusta tehty leijonan muotoinen pistoolikotelo. Voisiko se liittyä tuohon sisällissodan aikaan? Tää niinku pannaan vyölle tosta sakiin. Lähinnä tästä nyt pitää miettiä, että saako vaimo siihen roikkumaan keittiössä jotkut jutut, että sinne niin, löytyy se hyötypuoli. Mitä siihen voisi laittaa? Siihen voisi laittaa kuiva kuka seisomaan tai tostakin saa jotain ulos. 40 tarjous tästä pistoolikokeilusta. Ei puolta täyttää. Ei se halua puottaa. Joo, se on ymmärtää kyllä. Joo. Ei se paha hinta se 50. No ei minustakin kuulosti niinku alavalta 50. Se on hyvä hinta. Perskutella, otetaan mukaan se. Niin, ei se tuu uniin muuten illalla. Siellä tulisi levillä, jos kääntyy ympärille. Tsekataan vielä tätä. Tää niinku hyödyttämyys. Jesse sanoi just, vittu, en ois maksanut kymppiäkään tosta noin. Mutta Jesse on kato nuori kaveri, se ei oikeastaan vielä ymmärrä tätä niinku suomalaista antiikkia. Et Suomessa hyvin harvoin löytyy mitään savipatsaita tai muita. Tosta on liimattu. Tai siis alkuperäinen. Savipatsaita tai muita, niin suojeluspoliisin pistoolikotelo. Mistä puuttuu pelkästään nää leijonan hampaat, tai näyttäis, että toi on brakannut. Tai se on vetänyt vaan monta kertaa tosta. En mä tiedä, onko se ollut hampaat edes. Tossa nimittäin hammasta näkyy, että onko tossa ollut toinen. Toi näyttäis vähän irvokkaat, jos tossa olisi hammas. Se voi olla, että siinä on ollut joku muu osa, joku suoja tässä. Tsekaan nyt, kuinka leijon mun vyön kylttikin. Menisiköhän mikki tohon? Mä oon viimeisen rundilla, mä oon koko ajan aloittamassa jotain. Mä löydän tattarisuot jonkun hangaarin päädyn sopuhintaan, niin mä aloitan sen mun keräilykaupan. Rap-työpajan nuorisokeskus Monde. Nuorilta toiveena tulleet aiheet ovat ainakin lyriikat sekä ulosannin ja räppisoundin parantaminen. Elikkä flown parantaminen. Miten saa paremman flown? Mitä mä sanoin tänään siellä kirppikselle? Sori vaan Vesa-Matti Loiri, you ain't got a good flow. Sori vaan Pelle Miljan, you ain't got a good flow. Check out the Kashmir flow. Kashmir, that's a good... Siis flow on se, että kun sä saat yksinkertaisen asian kuulostaa hyvältä. Nyt mä tahtoisin vain yhden. Olu, that's a flow, man. Se oli niinku mun mielestä parasta tässä kaikki räppää. Se aluksi vähän oli ensimmäinen se... viime reissulla kadotettiin sitä itsetuntoa ja oli semmoista rypemistä. Niin tää kaikki räppää, eka kun sä alettiin puhua siitä, niin sä lähti sit läpästä, että niinku niin, räppi on niin iso, että se niin. Tulee joka tuutista silleen. Mä alan tekee sushi, niinku silleen, se ajatus. Mut sitten se tosiaan se ihanuus, että tämähän on niinku vielä kultaista aaltoa edelleen. Että niin. Kohta me ollaan siellä, missä niinku hevarit on, että alkaa tulla niin samalla lailla kuin niinku nää uudet Santa Cruz-bändit, jotka pukeutuu kasarin aikeihin ja näyttää ihan Twisted Sisteriltä, niin mikä se oli, missä se valkoinen jänis on, menikö se taakse rinteen, onko kukaan nähnyt hevareet, me ollaan matkalla sinne, nyt kaikki räppää. Se on iloinen asia loppujen lopuksi jo. Niin, että siinä voi vähän hassutella sillä, koska ollaan kuitenkin pitkän linjan tekijöitä, niin voidaan vähän hassutella, että se on joka Burger Kingissä räppi, mutta sitten kyllä siihen tulee kyllä semmoista tuulettelua, niin fiilistelyä, että se niin moni pystyy tekemään. Sitten joskus 10 vuotta sitten ei kovin moni bändi pystynyt tekemään välttämättä niin kuin duunikseen tätä. Nyt on joku 50 bändiä, jotka kiertää duunikseen. Tämä on varmaan enemmänkin räppäriä tolleen. Niin, pitää fiilistellä sitä.
jengi menee hyvin. Sitä, että me ollaan Kuben kanssa samaan aikaan niin kuin Kittiläskeikalle. Niin, niin että ei sinne ennen olisi mahtunut niin kahta räppiä. Eli ei oltaisi mennyt tota itse organisoimaan. Eiköhän siitä aika kiva biisi tuu. Reikkaan, että siitä tulee tosi epätasapainoinen laulu jostain. Joo, ei nyt ihan perus voi tehdä. En mä ainakaan päättänyt mieltäni ihan täysin se, että mitä siitä tulisi. Mä haluan tässä se loppu semmoisen fiilistelyn kohdan, mikä on tosi pelkästään positiivinen. Ylti ja positiivinen. Kyllä. Se pitää puhua munista sitten, kun aletaan nauhoittelemaan. Niin. Ei saa liikaa suunnitella ja tyylitellä. Se on niin. Kyllä paras tässä, kun viikossa aina tekee biisin, niin tota... Ei niistä ole yhdestäkään tullut semmoisia niin kuin... Niin kuin mitä yleensä, kun hinkataan albumibiisejä, niin tähän, tässä se, siinä lopussa ne monet käydään vielä uudestaan ne biisit. Mutta ehkä me voidaan tehdä Kanye Westit. Kanye West kävi ainakin 3 kertaa päivittäin sen yhden levyn. Siinä ne joku biisit on muuttunut ihan totaalisesti. Ei me voida enää, siis ei lähtenyt lataukseen. Jos ne tulee ne stykät niin, katoon, niin... kyllä tonne voi jyrää tonne spotteriin ja tolle, ja sit se vinyli... No joo, kyllä. Parempi on vaan, että kuuntele niitä, tai tyrskyjä aina, mutta niin se on paras valokuvauksessa ja räppäämisessä. Ainakin nämä niin ekat stykät, niin eihän yhdestäkään tullut semmoinen, että mä olisin ollut tyytyväinen. Aina sä hinkkaat viimeiseen päivään siellä studiolla, lähetät suoraan masterista, että mulle tulee niin se, mä annetaan sen masterin kuultavaksi. Mä soitan Boltsille tälleen näin, ei vastaa. Mä vaan alkaa huudaa tai tietokoneen ruutuun. Vittu, sä piti pistää Memphis äänelle se mun äänisi alu. Nyt sit tota... Toi oli väärä teikki, mä otin siihen uuden siellä. Joo. Mä toivon, että tästäkin tulee semmonen. Mä aion mennä kuuntelemaan sitä itse. Minä taas sitten joudun kuunnella sen kuitenkin aika, mutta... Totta, saan. Sä saat päättää sen. Sä saat päättää. Kaikki rappa oli... sopiva harro idea. Räppärit on päättynyt, eli annetaan tuottajille valta loppuun tähän. Ja se sopii hyvin tuohon, kun me, ei se nyt levyn nimi ole se kaikki muuttuu, mutta siinä on vähän se teema, niin kyllähän toikin kertoo vähän tätä aikajanaa. Aika, jana, piste. Nyt on Holtsu-leveleet. Kaikki on suunnilleen kuulolla. Jep. Mun pitäisi höpöttää teille laulu, joka on noiden runojen rustaamista biisien tekemistä. Sehän on täysin mahdotonta. Niin, muuten kuin muuttumalla natsiksi, joka väittää, että tietää jotain ja sitten joku tulee ennemmin tai myöhemmin ja todistaa sen väärin. Mä oon kirjoittanut niin kauan stygejä, että mulla on ollut niin kausia. Et on ollut ihan selkeästi, että koettanut etsiä jotain. Nyt on antanut niin kuin maailmalle rapaa ja tehnyt rappio romantiikkaa ja puhunut kaikesta paskasta, mitä näkee ympärillä. Nyt on ollut sillä, että hei, reggae, aurinkoa, nyt tarvitsee jotain muutaman positiivisen laulun elämään. Että jaksaa niin kuin, ja huomaa, että ne menee sillä, että on vuoden kausit väännät yhtä. Ja vaikka koittaisi tehdä vähän jotain positiivista laulua, vaikka niin kyllä se niin kuin henkinen kausi sun itsellä aina määrää vähän sen, että minkälaista sieltä tulee sitten. Tuntuu, että on vielä ihan täysin niin kuin vaiheessa, eikä ole niin kuin päättänyt mielessä, mitkä olisi säännöt jonkun hyvän laulun tekemisestä. Aina kun sen aloittaa, on ihan paskana sillä, että tämä on niin kuin noloa, tästä ei tule mitään ja tämä ei niin kuin ole tarpeeksi painavaa tai muuta niin merkittävää, että se pitäisi sanoa. Mulla polletaan tekemässä levy ja mun pitäisi kirjoittaa tällä viikolla siitä, kuinka kaikki räppää. Se oli vähän tyhmä aihe. Voidaan saada siihen Kubeen fiiliksi. Kubella oli sellainen uuden levyllä, kun se vähän käsitteli sitä aihetta, että nyt niin kun rapista on tullut poppia, niin kaikki räppää. Meillä oli sellainen, että meidät pysäytti motorin kytät ja se kyttä räppäsi. Sitten me oltiin sillä, että ei vittu. Sanni räppää, Antti Tuisku räppää sillä. Lordi räppää, Matti Mannanen räppää. Tuo kyttä räppää. se ei tunnistanut meitä edes se kyttä, me kysäytiin kaikkea, mistä viikkoa, mistä muusta. Sitten se oli niin kuin ihan perus räppipää. Sitten oli vaan se, että okei, nyt mä ymmärrän, kuinka, miten se räppi on mennyt kaikkialle. Ei ne kyttä, ei ois räppänyt, jos se on siellä, vaikka olisi mikä ollut, niin se ei olisi ollut mahdollista. Joo, kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Viiksi vallu äänessä siellä, meikä Freddy Teemu tänä deinä.
Poltsi on jossain yksityisjuhlissa. Missä sä oot, Antti? Tuntuu ihan oudolta. Ihan himmeä keikkajännitys, tiedätkö? Oh. Vatsakin vähän sekasin. Ei mitään, kaikki vielä torstai. Räppipaja vedetty. Se meni ihan sympaattisesti. Piti olla 8 osallistujaa, 1 oli flunssassa, 7 osallistujaa. Ja puhuttiin vähän biisin teosta. En osaa sanoa, että olisi pro, mutta oli se ainakin spontaani. Spontaanisti häröillä jo aika hyvältä kipoilta. Mä voisin täällä joku voi ottaa. Okei. No mä kävin tänään Asan artistipajalla. Olin täällä tänään ihan hajan kuuntelijakki, jotka heittää laini. Mä päätin, mun pitää heittää pari freestylea. Tapana bensaa sulasta pyrtiin. Sä piti hänet kirillissä tilassa, ei mene hänen käsin yrtiin. Tonne kun pääsee, se tuli niinku jonnekin, niinku, ei tänne vaan jonnekin, jonnekin tonne. Vitsi, aivan. Täällä on jotain jengiä, jota ei oo vielä vihitty syvälle hip-hopin shaloihin. Terve meno! Hei. Mä pistin reperin luisliipen suus, 32 pari juoda litran maitoa saamat hikkaa. Kuulossa ei rää, kuulossa vaipaa. Aino parantaa ja palomassa taivaa. Jos aino päivä mä syö juo liikun, se idän nousee. Sit eteen passa piipuva, oi! Onko se myös rasismi vasta matsi? Elasti se kaikki kuulotaan statsi, aika kuluu. Jossa vaiheeseen kun Suomen miittaa, jatka oma setti, älä kriitikoista piittaa. Kuka kovin MC ei oo teidän vuoron viittaa? Setti menneisyyttä tulevaisuutta kiinni niitä. Ei saa satuta, ei saa. Saa vähän silittää, saa vähän hieroa. Sä muussa. I'm in here. I'm gonna do my thing like this. Rock the baby dream like this. No siis se fun. Oi vitsi. Dopet freestyle. Oli niinku hengitystaukko, oli niinku tulenkantajien perinnettä ja oli rauhallisuutta, oli hyvin läpi. Sitten Joonas haueli toi viit. People I oli täällä. Piippolan vaarille tuli sato. Niin ajatte, jos se omaisilla on ollut Piippolan vaari oli Matti Salo. Niin se olisi tulla sillä tavalla, että mä olisin alkanut polttaa huomen piippuun. Mut sen sijaan, mun skarpti, huomen mennään mäkeen. Herätään aikaisin, fani tulee hakemaan mua jossain 10:00. Okay. Ollaan menossa mäkeen. Valokuva ja toivoo sinistä taivasta, mulle ihan sama, mä oon auki. Taivas voi pysyä yksinään ummas. Fuck! Meidän bändillä on egotripin kanssa riita, koska me seottiin vittu Heaven and Hellin keikalla vittu, kun Dio alkoi vetää ja oli niinku Geezer Butler vittu bassossa. Joo. Ja vittu Toni Iommi toisella puolella vittu rummuissa tää satana Abrisen veli tai joku vittu meidän rumpali alkoi heiluttaa näin vittu haitaa ja egotripin jätkät oli just päässä vittu laatuukas kumpalle ja ne oli se yö, niin valittiin vittu stevareille ja stevari tulee vetää vittu meidän rumpalit passi irti et ulos alueelta. Me ollaan näin vittu, että noin vittu homot valittaa Geezer Butler vittu bassoäänestä vittu, että noin tätä turpaa. Jengi kysyi, mikä on tilanne, niin mä usutan kaikki egotripin kimppuun. No on ne sylki meidän päälle, ne vittuilee. Hyvä, ne ei ollut edes niin kuin, mä olin niin juuri, että mä vaan usutin ihan vittu, niin ei oo mitään, nyt Geezer Butler. Mä näen tän vittu vittu. Biitin alkemia. Biitin alkemia, osa kaikki räppää. Ai. Lähdemme taas perinteisesti tutkimaan, että mitä tänne on oikein sävelletty. Muistan, että tämä alkoi tuollaisesta taas tämmöisestä vähän deep chordi teknosoundista. Se on taas joku synaja. Sitten tää on toi synä on nauhoitettu tonne Kela-nauhalle, aika pitkä semmonen luuppi,
Ja sitten, että siitä sitten on tuommoinen noin vonkura, niin kiertetty kelanauhan läpi silleen, että aika särölle. Ja sitten kun se tulee sieltä takas, niin sitä nauhaa on, mulla on ollut sormet siellä välissä, mä oon vähän pyörittänyt niitä. Että se tulee sinne vähän epätasaisesti tolleen vongertain. Ja sitten tuli aika hauska tuommoinen. Mä menen tästä ihan raita kerralla, näin nyt ei ehkä tule tälle, missä järjestyksessä näitä biisistä tulee, mutta tää on tämmönen, ei kovin pitkälle tommosella tekeillä oleva kasi, tommonen on taas aika rintaisa, onkohan sille joku matala kaveri, ei tää haitsuja. Se on taas aika dynaamista ja lofia meininkiä. Sitten on tämmöstä, tässä toinen basari, mikä tässä biisissä on tämmönen. Tästä ei ole. Tää on jotain mun kirjastosta, mä en oikein nyt muista mistä tää on, mutta kuulostaa vähän tällaista tehostemaiselta, niin kuin leffa. This summer! Sitten on jotain. Vähän niinku tuollaista avant-garde orkesteri sample jotain meininkiä varmaan. Siellä on aika tommonen kläpi ja snaren perinteinen yhdistelmä. Tän radan nimi on Kinkun Kankun. Tää on tehty. Tää on jotain tällaista niinku, onks tää jotain Indonesia. Näin tässä lukee, että tämä on Omnisperillä tehty jotain, on tämmöisiä öljytynnyri, jotka on vähän niin kuin sitten modattu ja laitettu tuommoista arpeggiaattoria siihen. Ja vähän tuommoista epävireisyyttä siihen lisätty. Se on parista oktaavista päällekkäin. Tuossa on niin kuin tämän alkuosan noita elementtejä varmaan aika hyvin käyty. Mut sitten tämä biitti niin muuttuu aika lailla tuossa. Missään kohtaa se muuttuu. Masan versen niin kuin about puolessa välissä. Täältä tulee tällaista. Mä halusin tehdä loppuun silleen sellainen oman osion, missä mä hehkutan just se, kun tässä oli se, kaikki räppää, sit mä haluan tehdä semmoset fiilistellä, että kuinka hyviä aikoja nyt eletään. Niin mä tein, niin sävelsin itselleni oman osan, joka jossa oli tämmöstä. Tällaiset ihan niinku soittu kiertoon lähtee tulee ja vähän tällaista pehmeämpää saa. Niin, niin Masa oli silleen, että miksi jätkä saa aina noin kaikki päälle, että mäkin haluan räppää tuohon kohtaan. Sit sitä Masakin sai käyttää sitä kohtaa. Siinä oli aika pitkä tuommoinen. Ja sen tuplaa tämmönen. Noit sanotaan arpeggioiksi, että tulee tosi dun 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 dun. Niin tääkin on tehty arpeggiaattorilla, mutta tässä on vaan tämmöiset asetukset, että se ei ole kovin rytmissä. Samat soitot tulee tokaa tuplaa. Suurin piirtein sama. Toi on tehty tuommoisesta pitsikatto jousisämpleistä. Ehkä sen joku kuulikin siellä. Joo, onkohan siinä nyt sitten kaikki. Niin ja sitten ihan niinku just kun tää oli menossa masteriin, niin musta tuntui, että toi kertsi oli vähän niinku tuhnu. Että se jotenkin, että kaikki muut osiot oli siellä aika täyteläisiä tai sopiva täyteläisiä, mutta se jotenkin vähän tuntui, että siitä lähti niinku taajuuksia pois. Niin sitten mä tein tämmöisen loppumetreillä tällaisen vähän juustoisen ratkaisun ja lisäsin sinne vielä. Kun siinä oli niin paljon puuttu tuolta ylärekisteristä kaikkea ääniä, niin kyllä se niin kuin miksis kuulostaa ihan hyvältä. Siinä on varmaan kaikki äänet käyty kyllä. Huomenta, en vieläkään sanonut sitä kuvaa, että
herätän sinut, niin, koska sä saatana herätän joskus viiden aikaa aamulla aikaista, mutta me muutenkin aikaista lähtöä hyvin tyrannimaisesti. Mut esimerkiksi jos sulla on likaisia sukki tai likaisia paitoja, niin sä voit laittaa ne tohon viikata, niin mä aamulla kun mä herään, mä pesen ne sulle ja sitten ne on kuivia, kun lähdetään liikkeelle. Nyt pitää mennä syömään, siellä on pulluroa, jogurttia, jogurtin päälle voi laittaa mysliä, sit on kananmunia, kananmunia, niitäkin mä syön. Kannattaako ottaa kahvia? Ajatko mennä päivään, otetaanko kahvia? Kyllä mä ajattelin kahvit, koska mä oon väsynyt. Sä sanoit, että nyt on aamupalaksi biisi kirjoitettu, että mun pitää mussuttaa sen, niin sä saat räppää sen tuossa autossa. Ok, mä mussutan sen siis sulle, niin sit sä voit mussuttaa sitä sen jälkeen. Mä voin antaa siitä tältä yliopistovastaukseen. Tai itse asiassa mennään kyllä eka Kittilään Kirppikselle. Olisiko se ollut Wilmon Friskaus tai joku sen niminen mesta? Katsotaan, jos sieltä löytyisi joku hyvä asekotelu sivarille tai joku tota... Mä nyt noita on. Ai, onks tää sun? Ei. Mutta mä jo mietin. Mulla ei oo ihan noin uusi niin. Kiiltävä. Mulla on semmonen budjettimalli, semmonen räppiritteri. No huh. Tää on hirveästi jäätä lumipeitteen alla ja vannilla on takavetokiesi. Meinattiin jäädä jummiin sokeron pihalle. Levarit on messissä, tankki on täynnä. Eka söi 90 niin kuin tommoset automaatti tankilta. 90 massia tulee fannin tilille perässä mitä luultavammin maanantai-aamuna 8. Anyhow, on tankki täynnä. Kittilä ei stikkaa kirppareita kohti. Pekka Gröni tän kertoi, J. Karjalaisen kosketinsoittaja, että joku sankari oli Ruotsin laivalla. Ja te tiedätte Ruotsin laivalla, kun niinku aamulla niin teidän darrapaskat jää chiigaa teitä. Siinä on se niinku sellainen ihmen Pisuah ja ranskalainen boudoir, niin kuin, johon ne jää chiigailemaan. Ja sitten niin kuin, se koittaa vetää sillä, niin alas ei lähde mihinkään. Ja just se hirveä darra, kun kello on jo yli 9, nyt kaikki laivasta veke, siivoja hakkaa oveen. Ja mä sillä koittaa ihan huonossa darrassa, niin kuin huonoilee sen kanssa. Sitten avaa ove, siinä suoraan semmonen taimaalainen niin kuin Solli siivooja nainen. Niin sitten se on sillä siivoajalle, että come hit, näyttää pönttöön näin. Titta painaa sitä pönttöön näin ja kaikki lähtee alas. Titta! En mä rupea vielä paukuttaa henksille, että pitää tsekkaa, että soundi tulee ulospäin, että mä oon niin paljon omien levareiden kanssa tyrinyt. Tässä oli onneksi hyvät maadutuspäädyt, että sokerolle vaan terveisiä. Brrrr. Mikä tää on? Se on asekotelo tehty kehän suojelupoliisi. Moi! Tää on kyllä aika hieno. Melkein päästiin rinteisiin. Oltiin todella lähellä niitä. Huomenna mennään aikasi. Huomenna ei missata mäkeä. Mä olin jo kamat päällä tossa. Pötköttelin ja oottelin, että Asa tulee. Ja ei me päästy mäkeen. Ei, täytyy myötä. Manageri oli skarppi tänään. Kohta tulee Boltsia Maija. Mä otan jo Funky Fridays.
sold out. Keikka on aikaa 15 minuuttia. Antti on mestalla. Ano, eikä CP Polar Show. Ilo olla täällä Levillä, eiks niin? Alakerta. Kyllä vaan. Lodge, big things. My man, Ras Moose. What's up? Kamat kiinni. Just tultiin Full Steamin Maijan kaa. Meillä oli oikein semmonen Polar Soul kyltti siellä kentällä. Se oli aika hauskaa. Voin kertoa tästä biisistä hauskaa jutu. Asuin Lontoossa. Mulla oli kaksi miimikämpistä, Terhi ja Laura. Terhin poikakaveri oli töissä yhdessä levykaupassa, minkä nimeä mä en mainitsi, koska se liittyy tähän juttuun. Anyway, Nene Sherry oli siellä yksi päivä ostaa levyä. Se osti tosta biisistä remixi, missä oli reggae, real rock rhythm. Ja Terhi tuli himaan ja selitti siitä. Sitten mä olin mikä biisi toi on? Ihan sairas joku. Ja sit mä lähdin metskaan niinku viikkotolkulla kaikki eri kauppoja. Ja sit mä löysin se oli joka paikasta loppu, se oli 7-tuumainen. Ja se oli semmonen kuin J-Star, mikä on sittemmin tutustuttiin, kutsuttiin ihan myöhemmin Suomeen. Eli Lontoon DJ, joka teki mashuppeja. Se aloitti sen mashup-jutun vähän niinku, tai yks niitä ekoja, joka teki tärkeintä. Kovas tyke. J-Star, no diggity. Tää voi ottaa, että tarvii aika paljon tilaa, niin tää toisen deki voi melkein ottaa pois. Tällä puolella MPC ja tuolla levari. Ja sitten vielä toinen semmoinen pikku MPC, mutta se voi varmaan laittaa tuohon noin. Joo. Ei tarkoita hyvää. Pitäis olla pallo. Ainoa parata ei oo palamassa taivaan. Hei jos ainoa päivä saada syötyä liikuntas, ettei passaa idästä yhden piipun nyt. Keuman tuoreen, mutta pitäis niitä lainan roomassa vuoreen. Tuo ette vaista reikin piirtää ja myydettää. Jos sydämme syntyttää ja virtaa, niin Mikä tärkeä? Mun nainen! Ai jo, mikä mä oon kyllä roo. Mä tarvin sen ja sen ehtoilu. Jos sä uskoin ikä mitä sä näet, niin miten voi rakentaa jos sä uskoin ikä mitä sä näet? Niin miten voi rakastaa jos sä uskoin ikä mitä sä näet? Niin miten voi rakastaa jos sä uskoin ikä mitä sä näet? Niin miten rakastaa? Kaikille noille rasseille, jotka näet keikko järjestää joskus sun soittajii työllistä. Epäselin taas vielä meitä pyöristää, mut ihminen tarvii vaan unta vettä ja syömistä. Hei, jos mä saan ja mähän saan tehdä taulu. Mä aion tehdä siitä kauniin kuin laulu. Mä alan päivää pimeel ja valo soul kittiläs. Mä salaisessa laidossa. Kaikki muka kunnos, aiko pestää vahingon. Sävän systeemit rontaa, pistää vasen piston kontaa. Sun sekka hiljaa plaasi painolle, sekin uppos Yeah. Oh, yeah.
tuosta kertsistä, räpillä menee nyt, se on niin kuin mainstreamin musaa, mitä on silleen. Ja joskus Suomi oli silleen heavy maa. Mulle tuli joskus mieleen semmoinen hauska lausahdus, että en tiedä missä kaikki niin kuin entiset hevarit on, mutta mekin ollaan pikkuhiljaa, tai jossain kohtaa matkalla sinne. Sitten Masahan nopeasti siitä flippasi. Masa kirjoitti, että valkoinen jännis juoksi ritarin perästä taakse rinteen. Olisi kukaan nähnyt hevareita olla matkalla sinne. Meillä on vielä aikaa, meillä on miljoona aiheet. Tervetuloa mukaan Turning Pointissa turnajaiset. Minusta se oli tosi hyvä se Turning Pointissa kohta, koska Turning Point on niin kuin käännekohta ja Turning Point oli semmoinen räppikauppa. Itse ei tullut hirveästi hengailtu, mutta siellä on varmaan joku räpännyt joskus. Puhuttu ainakin räpistä. Se on kohtailtu. Siinä se nyt on selitetty. Taidetta ei pitäisi selittää, mutta se nyt tuli avattua sitten, että jos se on liian mystinen. Mystinen kertsi. Valkoinen jäänis juoksi ritarin perässä taakse rinte. Onks kukaan nähnyt hevarei? Ollaan matkalla sinne. Meillä on vielä aikaa, meillä on miljoona aihe. Hei, tervetuloa mukaan Turning Pointissa turnajaiset. Mun versio on semmonen kohta, että kaikki rappaa, mun DJ:kin rappaa, sitten rappaa. Marcello rappaa. Ja siis meillä on myös. Sama läppä. Mä oon niinku käsin kirjoittanut tämän myös silleen. Vittu, ei me voida sitten tehdä tuota. Joo, todellakin. Tää on niinku challenge. Tää on vittu kova. Tässä on myös niinku Marcello, Deipola, se on kaikki rappaa. Kevään käynnä lo, sit sä juokset sinne kanniin. Unohdan ne riffit, kun te poltin riimin pari. Sitten poltat schlöf, panna biitille halliin. Niitä samoin portat mekin tuutti tanssisali, ei oo. Otat kevään käynnä lo, juokset sinne kanniin. Unohdan ne riffit, poltin riimin pari. Sitten poltat schlöfit, anna biitille halliin. Näitä samoin portat mekin tuutti tanssisali, joo. Nyt mun DJ räppää tästä. Ei ne fiilannu silloin. Nyt kaikki on kun mä laitan soimassa. Ei ne hiffannu silloin. Mitä mennä RAP, rumaaka poikana. Nyt on mamoille rappii, mummoille rappii, fajoille rappii, junulle trappii. Mun nuoruudessa rappii ei ollut vielä musiikki. Nyt kaikki on kokous, kun Kaisaril kräkkii. Mä jatkan tosta. Mä en tiedä meniks toi aikaa ihan smoothisti. Niin, kuulosti hyvältä. Tähän aikaan aikaista. Kuulosti hyvältä. Ei ne fiilannu silloin, kaikki on kun mä laitan soimassa, ei ne hiippannu silloin. Mitä mennä RAP, rumaaka poikana, nyt on mamoille rappii, mummoille rappii, fajoille rappii, junnoille trappii, mun nuoruudes rappii ei ollut vielä musiikki, nyt kaikki on kokus, kun kasarit kräkkii. Joo, kyllä se nyt meni. Mä jatkan tosta sit. Kasarit kräkkii, kolahti ku pari shottii bro, eikä ne enää tälle stoppii bro. En halu mitä poppii vaan rappii, mut eikö Suomi ollu rockimaa? Nyt kaikki räppää, paitsi persu, munkin DJ räppää. Voit sä jatkaa mun versua? Deit kräppäs ja Otto puskaa, Marcello kyydis, kuka mua kuskaa? Ennen täs kenes oli suoraan pustaa, nykyään täs kiivis vaan juostaa kustaa. Mustaa, kuka mä sanoit mitä voi rustaa? Miks kaikki räppää? Miks kaikki ei tee sushi? Jos paljon maukkaampaa, jos pääsis niitä haukkaamaan. Yleistä pääsee tamppaa aika basic musia. Hetki mä mietin, että voi tehdä rappi, kun kaikki rappaa. Mut sit mä aloin ite rappaa. Mig Westi, mun OG besti, se on täysi flipannu jo Kanye Westi. Rätätätätä, nyt ei auta mikä rappi vei, se on histori menny mä. Ihan kingi, et mimi trappää, mummo trappää, nää hime taikoi mä. Ja sit kun sä alat trappää, tee se tunteella ja tie on mer. Musta rappaa niinku Ninja tai niinku Prime. Niin et läpis kuuluu läpi, elä niissä
Rest in peace, Mari. Hyvä. Kuulemma näkyvyys nolla, mutta mäkin tuntuu hyvältä, se on pehmeä kun... Tätä tehtiin semmonen diili, että noin Eikka myyjä Maija ja Raassina Ana eli Puelle Syölle jää tota metskaamaan meille kyytiä papanaa inaria ja tota, me tota vähän urheillaan sillä aikaa. Harrastetaan niinku itästäni sanotaan sitä urheilumista. Ai raitisilma, tulkoon minun sisääni, lentäköön minun pienestä Grand Canyonista maailmalle pahanhajuisena ulos ja puhdistakoon, puhdistautukoon. No niin, nyt voi ei enää darra. Ei ne fiilannut silloin, nyt kaikki on lyhyt, kun mä laitan soimaan sen. Ei ne hiippannut silloin, mitä mennä R.A.P. Ruma aika poikana. Nyt on mammolle räppiin, mummolle räppiin, fajolle. Tänään on sunnuntai, eikö tänään on joku arvo? Tänään on lauantai. Tänään on lauantai. Niin on. Muistatko sen biisi? Ei itketä lauantaina, hei, ei viitsitä murjottaa. Kaikki pieni paska taakse jäädä saa. Teit gräppä se Otto puskaan, Marcello kyydis, kuka mua kuskaa. Ennen täs kenes oli suoraan pustaan, nykyään täs kiivis vaan juostaa kustaa. Kustaa, kuka edes sanoo, et mitä voi rustaa. Miksi kaikki räppä? Miks kaikki etsä sushi? Täs paljon maukkaampaa, jos pääsis niitä haukkaamaan. Ylös tai pääsee tampaan, aika basic musiik. Hetki mä mietin, että voi tehdä rappi, kun kaikki räppää. Mut sit mä aloin ite räppää. Ja mitä sä teet, kun ruukalla kaikki on menny mäkeen ja menny haippi? Sä kattelet ikkunasta kylpylään. Siellä taas kylpetään, hei. Mä haluun aina olla vaan. Mä haluun aina olla vaan. Haluun olla nuori. Kylpylässä aina olla. Jos saisin vaan aina olla. Varpat vedes hyppää laiturilta ihan vaan. Pore ammees piereskellä. Mä haluun aina olla. Mä halusin vaan aina olla. Ehkä Jyväskylän siellä laaja vuores. Tai Hämeenlinnan Aulangossa. Sori, tää auto jäi vähän tielle. Jubu tattu. Jubukin halus olla vaan siellä. Siellä kylpylässä. Mut siihen oli tulossa se täysin tota niinku askelma sinne toiseen todellisuuteen. Kyllä. Se rapsodia tyylinen täysin eri osa, niin tota sekin kiinnostaa. Vielä ihan loppu, että tavallaan siinä biisissä rullaa ne A ja B jutut, mut sit tulee vielä joku toinen todellisuus loppu. Siihen muuten tota, rimmaa toi, eihän Kube rimmannu bitch läppää. Kaikki rap, ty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 t
Kaikki rap. Avaa täällä yksi ottamassa häppää ja mietin, pitäisikö tää shetti jättää. Mä ajattelin vielä semmoista listaversaa, niin mä voin tässä listaversaa. Joo, sinne pikku teille pitää. Mä en mä tee listaversaa. Tarkoitan sitä, että niinku, et luetellaan tyyppejä. Antti tuisiko rappaa tässä tätä? Mä tein sen, mulla oli se. Okei. Okay. Don't fucking bite my. Mä oon se negatiivinen, sä olit se super, hyper positiivinen jäbä. Niin mä, niin, nyt mä teen sen, että on, eletään niitä mahtavia aikoja. Se, niin, se on niin. Sen C-osa, joo. Joo. Okay. Nyt sä oot keskellä mahtavaa ranskalaista keskikesää. Niin just, kyllä. Ai. Antti Rassina muuttuu italialais. Voisiko se olla vaan Enzio Razionale? No jo se Enzio, se rappari. Olavi Razionale. Aloita se, moi, mä oon lämmin rationale. Onkohan lämmin pääse? Avatkaa se ikkuna, mul on. Mitä mä tässä musta? Taikurit tekee taikoja. Ai. Eletään ihmeellisiä aikoja. Se on semmoista, että polle on kuossis, polle on maistis. Yhtäkkiä kaikki räppää niinku pajari ois laillist. Mä perustan sillä varmaan coffee shopin. Tai jonkun lafkan ja mietin minkälaisen.
opin. Opin? Perustan. Mitä mä opin? Mä perustan nyt Rugalle coffee shopin ja itse mietin, että mitä mä hiisaamalla opin. En mitään, paitsi räppi pitää vaiheilla ja taiteilla. Tai keksi jotain, mitä ei naapurikaveri oo keksinyt vielä tänä päivänä. Ja sitten koetat seisoo lesona äijänä, vaikka ei ois laisinkaan itse tuntoo. Vaikka manageri ei halus ajaa, mä oltais mennyt pieneen Fiat tuntoon, niin silti muistan, että kiesi ja kuudilla niin kuin edelleenkin tunto on. Toi on hyvä, toi edetään ihmeellisiä aikoja, jos tää pitää keksiä jotain, mutta tää kaveri ei oo vielä keksinyt se idea niin kuin siinä. Jep, jep. Se ei osa. Joo, se on hyvä. Laitat skemal kainaloo ja juokset sinne klanni. Unohdat sen riffin, sä mietit riimipari. Sit sä poltat sleffiin, annat biitille haali. Samoin portat pitkin tultiin tänne tanssisaali. Papana. Ootte sitten valmiita? Papana. Itse ainakin taiteen tekijänä mulle kaikista tärkeintä on se, että mä en niinku ala niinku kumartamaan mitään. Mä en kumara ketään siinä vaiheessa. Tai jos mulla olisi joku god, niin kuin mettä tai joku, niin mä en sitten niin kuin liikaa työnnä sitä, että se olisi kai, koska eihän mikään on niin ylivoimainen maailmassa, että olisi joku sellainen yksinään toimeen tuleva. Bo Hansson got some godliness, like Jukka Gustafsson too. Jukka Gustafsson on niinku hyvin. Yritin keksiä nyt, mitä olet kuva. Kainalo, juokse sinne kanniin, unohdan ne riffit, puoli riimi pari, sitten poltat sleffit, anna biitille halli, näitä samoin portait me... Nyt tunataan setit. Ihan uusi settilistä. Tänään on niinku oikeesti, me ollaan velkaa isosti. Mä en tiedä, höpötinkö mä kameralle jo kerran, mutta siis oltiin täällä bändin kanssa, vedettiin hyvä keikka. Miksaaja Eetu sanoi, että se tulee ikinä mihin tahansa meidän bändin kanssa, oli paras keikka, mitä se oli miksaamassa. Anyhow, tultiin Pollenkaan DJ-rundille tänne alkuvuodesta ja koko päivä matkustettiin junalla. Ajettiin siitä autolla tänne koko ajan, oltiin tuntia ennen. Oltiin liian väsyneitä matkustamisesta ja... Mulla oli ruokamyrkytys. Niin, siis Polle sai ruokamyrkytykseen jostain poro-kebbe-rullasta. Ja mä olin vaan väsynyt ja sitten niinku huono, heikko, niinku ei-ammattimainen. Ja se jäi harmittaa mua. Ja siis tänään mulla on ollut koko päivän kutina, vaikka mä oon ollut siellä väsynyt ja muuta, niin tänään tulee ihan paras keikka ikinä. Mä oon tehdä niinku... On valmis tekemään ihan mitä vaan, että ihmiset viihtyy. Ja sitten kun tulee kavereita, vanhoja kavereita, niin ei ne naura, jos mä vedän ihan samalla kuin aikaisemmin. Mä oon valmis menee niinku, tiiäksä, puremaan. Niinku, nilkasta sitä kaveria, tiiäksä, oikein hyökätä silloin, vittu. Hei, meillä on pari sääntöä tässä rundilla. Ei näytetä kameralle yhtään sitä kuosaamista. Ja sitten valitettavasti ei voi myöskään näyttää toista rakasta asiaa meille, meidän lapsia. Brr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 r
Nyt Antti heräämisen aika. Mm. Nyt oikeesti nouse ylös kävelemään, kävele seinään päin, juo vettä, käy pissalla. Nyt Antti. Joo. Ota osa, aina puja huuta, tämä osa muuta, vaan soittamassa suuta. Ja paljakaan sitä vaan luovuutta päistä. Tänään ei tisutella päästä, me kiputella neljä tuntia ruudun. Mitä ääntää lakeni, enää ei oma itse. Tai mitään säästöjä varalle. Eikä sola sola liinoja liimailla navalle vaan. Hermot hilkunen ja huumeri pala. Jo mä reikun sydämen asia ilman polinna varra täällä. Lähetys suorana. Mulla mun sanat ja mä oon sit eikä saa lipsuta ikinä vaan euroilla huoren. Suola, hiitimme mustaa, tuplavuoroista tuulikolle, siivelle koskaa. Uhala roskaa, ristille pois ruskaa, ja maata mille maata. Eikä maata mille ruskaa. Kellään suojaa, autamme suolaa. Me kun putki purtais, vaikka sinne laamamme suomaa. Kun
aseissa huolaa ja aseissa huonaa. Nyt jäisen sulka kynässä, niin paljon jos jalka luomaa. Vot ruti rumaa, ei mä sinä mitään huunaa. Ei kuuna, päivänä mihin tänne kruunaa. Näyttö huumaava, poltto uunin kuumaa. Kun saksalaisilla pisa ja isällä ne muumaa. Mikä meininki? Sitä mietinkin, mikä meininki? Ei uskalla kertoa vaimolle. Vaimon tuli ja ois kookosrasva ja hajuväsi meni roskiksi. Jesse, koitte salankuljettaa kaksi kertaa takaa taskussa. Mitäs se roski? Onko sulla joku lompakko siellä? Ei oo. Antti ja manageri jäi vielä vähän lepäämään. Tai sitten on vaan hitaita. Veikkaatteko ehtii? Ei tässä niin kauan aikaa. Kyllä ne varmaan ehtii. Kyllä ne on kentällä. Manageri, mikä homma? Minkälainen homma? Mikä tää oli? Ivalo. Ivalon lentokenttä. Ja sit on aamu aurinko. Aamu aurinko. Äskemmäten möttät. Me saatiin se biisi valmiiksi. Me saatiin Kuben rapit, Marcello rapit, meikä sukat rapit, DJ Bolsonaro on crazy rapit. Ja no, se biisi... menee kyllä mulla vielä tuotantopöydälle toi homma. Lähtikö 360? No ei mulla ollut aikaa. Me painettiin 5 asti aamuun sitä tykeä. Ja niinku, eka me oltiin siis omalla keikalla, sitten me lähdettiin Kuben keikalle, mikä oli siinä ehkä 500 metrin päässä. Sitten käytiin hakemaan pois meidän kämpille ja... Mä nukuin jo silloin. Mä musta tuntuu, että mä oon nukahtanut niin läppäri ääreen tai sitten johonkin saunaan. Rollosta saatiin fannilt kyyti, Kittilää, Shittilää, Suomen Las Vegasiin. Menikö teille hyvin siellä muuten se paja? Se oli siellä muutama osallistuja ja kyllä mä höpisin kahvipäissäni kaiken näköistä. Muistin sanoa, että älkää kuunnelko mua ollenkaan. Päästäkää toisesta korvasta ulos. Siellä oli hyvin erilaisia biisitekijöitä. Ja sitten oli räppäämässä ja Rollo keikalla, niin siellä oli niin yksi semmonen ujo jävä, niin suvereenisti biitillä, tuottaja jävä. Okei. Okay, freestyleissakin. Niin. Ihan siis hyvä. Kone. On point. Et muista nimeä. Terveisi Rollo kaikille. Levi Alakerta. Isoja terveisiä. Joo. Rasmusen kaverit. Kiitoksia ylläpidosta. Ja siis hieno uusi kiva paikka, hyvä henki. Ja sitten toi oli toi Papana. Meni siinä vielä putkeen sitten. Huonosti nukutun yön jälkeen. Lennosta on vielä ympäristövero maksamatta. Se pitää hoitaa tällä viikolla. Lisäksi tällä viikolla meikä pääsee käymään Hartsuun. Meillä on Rähinä live, Kannukulma, Espoo. Uusi biisi, reiluus teemana. Jep. Olkaa reilu, joo!